Mikä on fiilisitkin? Katso ihan sen näköisen, että haise kyllä vittu. Sano jotain ihan 100. Vittu mulla lentää palaa. Ei sulla voi lentää palaa. No ei tietenkään. Ja vittu. Miksi nää mua nyt oikein luulee? Sitten kun mä tuon napin jotain, niin vittu mulla on taju pois tänne vartin päästä. Vittu pikkuinen rapulassa. Vittu puhumaan puhalluttaa saa. Eikö mikä on hyvä? Ai vittu. Eikö se yksi satana, niin kaikki vitun mansikkarinki. Mansikkarinki. Jääkäpissä yksi sulla. Vitun metsämansikka juomassa. Anta käyttää sokeria, vittu nyt alkaa meininki olla vittu luulisi. Anna sitä metsämansikka juoma vaikka. Sitten on pieninen pallo, se linnut saatana niin hyviä lapuun. Rapuula. No ei oo. Vähän Kimmo vähän metsämansikkaa. Pääset fiiliksiin. On sillä spilli. Ai vittu. Joo. Tuli jätkä hiivä. Vittu kun kyyneet valloo silmissä on niin hirviä rapuula. Ei oo vittu elässä ollut niin hirviä rapuula. Oh my fucking. Nyt on niin hirviä rapuula, että ihan itkettää saa. Ai vittu. Oikein saatana. Mitä vittu? En tiedä. Tää meni ihan pilliin. Kuolema. Minä en päätä muutenkaan. Ei tätä tuumi. Tää mitään vittua. Kato vittu meni. Vittu kerro, että ei äiti oo viinaa maistossa. Muuten nousuu, se kerran heti alusta, kun vedät sulle. Joo, mä vähän nopin turvoksi, eli tällä saatana mikä vittu mallikka ei kohtaa. Kimmo tiistaina baariin. Ei tiistaina baariin. Tiistaina voi sanoa, että aika pompaa laaria. Just joo. Väinö oli pompana Maria. Ai vittu. Vittu on nyt. Mitä vittua? Mun joo. Vähän jekkua vähän sillä Hyvä vieressä. No pakko tähän rinkkiä. metsämansikka vaan. Ei voi just pitänyt nukkua vittu, toi on hirviä rapuulata. Iso mies lutkuttaa jotain metsämansikkaa juomaan. Jaa. Tulee George. George. Bus. Mitä pihalle. George. Yes no, pystyy. Ihan väärästä suuresta lähti tulemaan tuolla. Ei oo kaukana jätty taas ulos. Mitä se jäykkä? Oikeesti nyt minä tiedän, että vittu helvettiä oikeesti olet. Tissis partaa. Spartastakin on kaukana, saatana. No vähän. Kukaan se käy viimeisen tuonne vessaan, kun mä kusettaa ihan vittu. Mä olin jääpalat, ei se siltä arvosetta.
Nyt laskettelee housuun ihan vahingossa. Eikö sulla vähän semmonen märkä piiri? Sullakin on varmaan aika märkä tää penkki. Ei, mutta... Nää pois. Etkö nää vaipat vuotaa jo vittu. Tipposen Ihan lattialle. samaa. Vittu tässä rapulla vaikka vittu paskahousut, niin se ei vaikuta yhtään. Vittu oikeesti vittu kun itkettää, kun on niin sataa hirviä olo. Voi jumalauta. Tänä räästä. Kyllä myrpiä ilmessä. Annappa tuolla näitä mikron takkaa se sama riinki. Tosi kerta. Näihin kuviin ei tunnelmiin. Näihin kuviin ei tunnu, että viinaa ei kannata juua. Elävä esimerkki. Tai melkein elävä esimerkki. Kimmo lyö iso laattari päähän, niin se auttaa. Se on pyrkiä näköinen kuitenkin. Lyö laattari päähän, niin se auttaa. Kauan on tullut herreillä potkea. En tiedä. Vittu mä oon oikeesti vittu hakekaa joku vittu 9 millinen, mulla on nyt vittu vasta vaihteli saatana. On hirviä olo. 9 millistä puranaa saatana, mulle lähtee vittu kivut saatana. 9 millistä puranaa. Mitä tekee tuossa marnikka? Ei vittu ei pysty kaatamaan. Tää tulee yli. Ei pysty kaatamaan. Ei vittu. Halleluja. Ehtoiskaan. Siitä sopii maailmaan. Sopii. Se kyllä valmistautuu ihan selvästi tuolla. No vittu, mitä vittu? Siinä on sotti ja siinä on limun. Niin. Ja vaiva on auki vessaan ja luossa siltä tulee. 1, 2, 3 on mennyt. Soppia. Anna mennä. Maesta pullosta. Kokimmo. Kokimmo. Eikäpä vittu aika... Ilo nousee kohta kattoo. Ilo lentää kattoo. Mutta elää tuolla tuoremehu elää tuolla, mä oon joudut koko päivän tuolla. Joo, mä juon. Ja ei tuoremehu se... Jos se yksi oikeesti helpottaa, kun sen on. Kato, kattoo ja mietti. Ja vittu kun mä en tiedä, että se tulee ulos, mä en vittu. Ei. Tulee, varmasti tulee. Jos perää vettä jotakin makiaa niinku tämmöstä, niin ei se tuu ulos. Se on ihan vakta. Vielä vakta. Kylyy. En mä tarkoittanut ihan noin. Meneekö vittu X of God vittu? Kimmo vettää huivia. Vähän eri tyylillä kuin mulle. Oho. Nyt kävi joku kebab-lastu vittu suussa. Teillä vaan Big Georgi tulossa jo. Kolkotteli kurkun perään. Georgi keskimmäinen. Georgi keskimmäinen vittu. Haloo. Mitä? Se on auki se. Se on auki se pullo. No niin, soppia naama ja minut lähdetään saunaan. Se oli se vesi. Se oli se vesinkin. Samaa riin. Mitä vittua? Tuliko se reikä siihen pulloon, mitä vittu? GG. Ohoja tippu, vaan mitä vittua? Oli reikä tänne. Vittu oli pullo tänne viinaa nyt lattialla.